Moikkei tää Lykke Pro Gamerix taas tänään. Me reagoidaan mun vanhoihin TikTokkeihin. Usa 3. Niin. Aloitetaan. Elikkä nyt mä löysin nää, mistä me... Mihin me jäätiin, elikkä tämä. Se on se perus TikTokki. Tästä näin. Okei, tää on ihan sama. Samalla päivänä tyyli tehty. Okei. Tää on se paras TikTokki. Jos latan, voitin sen heti. Latan ne bro. Tuu sen farti. Tuus latan mun kanssa, okei? Sitten myös latan. Elikkä tää on siis semmonen. Hyvää uutta vuotta. iMovie edits. Good. Nyt mä en enää editoi iMovieilla. I'm the one that... Carrot magic in the air. Ei vitsi, tästä tulee copyright, jos mä laulan näitä, niin... Nope, älä laula. Imi tuutam. Lego. Ding. Ai mitoi, tää kesti varmaan... tunti, kun mä... Siis niinku mun isosisku tietysti tuli just häiltsee, kun mä sain sen, niinku ois tullu ihan perfecto clip. Että vitsi suoma. Tosi hyvä. I'm smart. Give me all your money. I have a gun. You don't. Yes, I do. That's your finger. Oh, no. Give me all your money. Oh, no. No, you don't. Kuinka kauan me tässä debaan? Elikkä tää on silleen, miten teidän botlet, tai osaatko teidän botlet flipin? Se on helppoa. Sä heität, sit sä ländää, sit sä debaat. Missä, mikä se on? Tässä. Okei. Mikä on sun nolla hetki elämässä? No se, kiitos kysymystä. Kuka on sun lempisisari? Jonna.Krista kysyi, kuka on mun paras sisari? Se on Niklas. Kiitos kysymyksestä. Ajetaan kring. Oh no. Se on fyrin.
the magic kingdom. Turn with the Oasis. Bandab, and wasn't from the Bandab, Bandab. Okay, sama. Ini tuh duet tim. Ai, tää on semmonen kirjoittakaa, jos te haluatte duetin. Ketkä on sun parhaat kamput? Mä en muista. Sitten mä oon kysynyt, ketkä on mun parhaat kamput. Ne on Jani, Joel, Simon, Ross ja Heiden. Kiitos kysymyksestä. Ai, tässä oli joku helikopteri. No voi tuomaan kotona. Anna Dab. Tässä me sain tää mökillä, tuolla on semmonen iso pullo, niin me saatiin tai 47 putkeen bottle flippi, kun se on tommonen iso pullo, kun siellä ei tuu vettä. First try, you know. Okej, tack. Okej, vad trevligt. Men är tjejer eller killar bäst? Bra, hej då! Hej! Nej, det är fint.
Lagi. No niin. Okei, mulla on niin lähellä nyt tästä loppuun, niin otetaan nää ihan mun ekas TikTokit. Nää on ihan mun ekoja. Tietysti Botnaflip. Joku tämä. Tästä suoraan toka vika. Tämä on siis eka. Kiitos, että jotka mun kanavasitte uusia, laikatkaa mun videot, miksi mä zoomaan, en mä tiedä. Ja se on sitten moi moi!